Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon nyt Friba Roadtripillä ja tää on päivä 2. Ja jos sä et ole vielä kattonut päivä 1, niin me kurkaa ihmeessä se video tätä videoa ennen, niin tässä kaikessa on paljon enemmän järkeä. Mutta tällä videolla mulla olisi tarkoitus mennä viikkokisaan ja semmoisella paikkakunnalla, missä mä en ole ikinä ennen kisannut, semmoisella radalla, missä mä en ole ikinä ennen edes pelannut, joten tästä voi tulla mielenkiintoinen video. Mä en tiedä viittiinkö kuvata siellä itse kisassa, mutta mulla olisi tarkoitus mennä sitten pelailemaan sitä ennen tai jälkeen sen kisan, jotta te voitte nähdä siis sitä rataa ja mä voin keskustella vähän mun fiiliksistä siitä kilpailusta. Mutta nyt mä aion nauttia mun aamukahvista, minkä mä tässä äsken keitin ja katsella vähän järvimaisemaa. Sen jälkeen olisi tarkoitus käydä pelailemaan, että tässä ihan vieressä on tämmönen 9-väyläinen neppirata, niin käydä heittelee siinä, saa vähän heittokäden valmiiksi illan kisaa varten. Mutta nautiskellaan nyt ensin tästä kahvista. Mä oon tässä nyt hetken selaillut näitä viikkokisoja. Mä kävin äsken heittää ton pikku neppiradan. Se oli oikein mukava. Mä sain heitettyä 2 kertaa alarautaa. Oli oikeasti ihan kiva rata. Ei ollut mikään sellainen niinku... En tiedä, en mä paljon odottanut, kun se on tämmönen neppirata, mutta ihan mukavasti pääsi heittelemään vähän, yrittää holareja. En saanut semmoista, mutta kannattaa katsoa video loppuun asti, jos mä onnistun tällä videolla kuitenkin saamaan loppujen lopuksi holari. Se olisi tavoitteena. Mutta tosiaan mä selailin tässä näitä viikkokisoja ja mulla oli ehkä niinku tavoitteena se, että mä menisin semmoiseen paikkaan, missä mä en oo ainakaan montaa kertaa elämässäni ollut, niin kuin kaupunki, ja sit pääsisin pelaamaan semmoisen radan, mitä mä en oo ikinä pelannut. Mä kattelin vähän näitä erilaisia viikkokisoja, niin monissa oli silleen, että on joku 2 osallistujaa tai 5 osallistujaa tai niinku tosi pieniä määriä. Ja ainut vaihtoehto, missä olisi ollut yhtään enemmän, niin oli joko tommonen parikisa, mihin mulla ei ole paria, ja sitten taas olisi pitänyt mennä Pirkkalaan, ja siellä oli sitten taas aika paljon enemmän kisaajia ja aika paljon isompi paikka kyseessä, niin mä ajattelin, että mä voisin kuitenkin koittaa mennä johonkin vähän pienempään. Mä luulen, että mä nyt päädyin siihen, että mä lähden kohti Keuruuta, missä on tämmönen Isokirjan frisbeegolf-rata, tai Iso Heitto Pro Layoutilla pelataan tällä viikolla viikkokisat siellä. Ja sielläkään ei ole tällä hetkellä ilmoittautuneet kuin 5, mutta viime viikolla siellä on ollut 15 pelaajaa kuitenkin loppujen lopuksi. Eli katsotaan millainen porukka sinne tänään tulee. Siinä on vieressä tosiaan ihan camping-alue, eli mä ajattelin, mä ajan nyt sinne camping-alueelle. Pysähdyn jossain syömässä varmaan. Ja sit käyn heittelemään sitä rataa muutamia väyliä ainakin ennen itse viikkokisaa ja katsotaan miten kisas menee. Eli nyt nokka kohti Keuruuta ja mennään katsoa, että millainen on Keuruun Isokirjan frisbeegolf-rata. One eternity later. Aha, tervetuloa Keuruulle. Nyt ollaan Iso Heitto frisbeegolf-radalla ja Iso Heitto on kyllä nimensä ansainnut. Täällä on heti ykkösväylä, on par femma 300 metriä. Ja tää on just se layoutti, mitä mä tuun pelaamaan nyt tossa viikkokisassa, mikä on noin 1,5 tunnin päästä. Ei ihan niin pitkä aika enää ole. Mä ajattelin, että mä vähän meen kävelee tätä rataa, heittelen muutamia heittoja. En kuitenkaan heitä mitään niinku kaikkia heittoja, koska mä en halua väsyttää itteeni ennen kisaa. Mutta mennään katselemaan vähän, että millainen rata tää on. Mä pohdin tässä samalla vähän omaa pelikirjaa, jos ehtis edes puolet väylistä käydä lävitse, niin se olisi aika iso voitto. Ja katsotaan, jos tulee jotain kivoja väyliä, mä voisin kuvailla teille sit vähän videoja ennen kisaa. Ja voidaan kisan jälkeen sitten vielä pohdiskella, että miten kisa meni. Mutta tähän alkuun nyt otetaan ensin muutamat driveit tonne ja mennään ihan tälleen rennosti ensi alkuun näitä midareita ja sit muutama drive ja sit jatketaan matkaa, koska mä en tosiaan halua väsyttää itteeni. On pelaamassa yksin, niin pitää muistaa katsoa kaikki kiekot, kun helposti niitä sit on etsimässä tuolla vaikka kuinka paljon pidempää kuin sit jos on porukan kanssa.
Joo, jatketaan matkaa, niin ei väsytetä kättä. Nyt näkee jo heti, että on yksi hienoimmista tiipaikoista, mistä mä oon heittänyt. Hieno, mut aika pelottava. Tää ei ole kuin 65 metriä onneksi. Tuolla näkyy metsän puolella. Ja tässä ei niinku tarvii kuin ehkä 40 ylittää ton jorpakon, mut mieti kun sä vahingossa jänkkäät tää. Se olisi niinku samaan aikaan sä ärsyttää, että sä menetät sun kiekon, mut samaan aikaan se on myös noloa, koska tää on niin lyhyt. On noi ekat puut tuolla puolella kyllä sen verran lähellä, että toisaalta jos osuu niihin ekoihin puihin, niin siinä on aika iso todennäköisyys, että menee tonne veteen. Et sen mä ainakin tiedän, että mä en tuu heittää tähän noita mun lempparikiekkoja, Hexiä tai MD3, mutta mä en sit tiedä, että mitä mä heitän tähän, koska ne olisi vähän niin mitä mä heittäisin tähän. Ja tähän vois kyllä heittää Forea toisaalta. Se voisi olla aika hyväkin. Tää on siistiä. Tän takia tänne roadtripin lähdettiin. Tällaisten väylien takia en oo niinku missään Turussa tai Turun seudulla ei oo mitään tällaista. Ok, mun hakattu cloudbreakeri. Koitetaan sitä ensin. Forel, pikku hyssää. Sen pitäisi suoristaa. Jos mä näen sut vikaa kertaa, niin soronoo. Se on safe. Se oli melkein sitä mitä haettiin. Se ei ihan suoristanut niin paljon. Tää lähti ehkä vähän enemmän hyssäs kuin mietin, mutta kai sitä sit uskaltaa instinktiä kokeilla kans samalla tavalla. Se flippas. Se on ihan siinä reunalla. Huhhuh. 2 seconds later. Se olisi sit Keuruun viikkokisat takana ja hyvä fiilis jäi kokonaisuudessaan tuohon kisaan osallistumisesta. Toi rata, mihin mä menin osallistumaan kisaan, niin oli aika paha. Siis siellä oli ihan jäätävän pitkiä väyliä. Siellä oli useampia yli 200 metrisiä, mutta siellä oli myös muutama yli 300 metrinen väylä. Muun muassa me heitettiin viimeisenä väylä 21, mikä oli noin 300 metriä, niin se oli suoraan vastatuuleen. Eli lopputuloksena mun tulos oli +18, mikä oli yllättäen noin 800 reitingi tuolla Metrixissä, mihin mä oon niinku oikeasti aika tyytyväinen, kun miettii, että mä menin sokkona tonne radalle. Mä ehdin katsoa vaan ne ekat 7 väylää ja sen jälkeen oli sit vielä 14 väylää lisää, missä oli OB melkein joka väylällä ja OB kyllä yllätti tuolla radalla tosi paljon. Mä luulen, että jos mä menisin tonne uudestaan pelaamaan, niin just johonkin ensinnäkin lähemmäs 10 olisi niinku se oma mihin tähtäisi ensin, mutta kyllä mä luulen, että johonkin niinku +5, niin mä voisin olla tosi tyytyväinen siihen kierrokseen sit jo. Jos miettii, että miten ne pelit meni, niin heitot oli pääasiassa aika hyviä. Vähän tuli tosiaan OB, mutta siihen oli syynä lähinnä se, että mä en tiennyt missä sitä OB on ja sit mä heitin ehkä vähän tyhmästi välillä. Ja jossain kohtaa, kun olin tarpeeksi monta OB ottanut, niin sit mä olin jo sillä, että ihan sama, mennään katsomaan, että onko siellä OB. Ehkä niinku isoiten jäi taas ärsyttämään puttaaminen. Mä missasin tosi monta puttia niinku ringin sisältä. Mä en saanut oikeastaan niinku ihan muutamia hyviä putteja kierroksen aikaa. Mä olin puttaamassa birdie varmaan ainakin 5 väylällä ja 2 niistä oli silleen niinku 4 metrin sisällä mä onnistuin missaamaan ne. Sitten kun vähänkin jännittää siinä puttigreenillä, niin se helposti tulee siis semmosia ihan ihme tyhmiä virheitä. Kun jotenkin tänä kesänä musta tuntuu, että mä eka kertaa päässyt eroon siitä normikierroksilla, että niin ihan tosi läheltä olevat putit niin ei enää mene ohi, ei tule semmosia tyhmiä virheitä, mitä mulla on aiemmin tullut paljon. Mutta nyt huomaan, että kun menee kisoihin, niin se sama jännitys tulee uudestaan siellä kisoissa. Sitten siellä tulee just semmosia, että mä esimerkiksi Paimion viikkokisoissakin niin epäonnistuin semmoisessa jossain 3 metrin putis birdie ja nyt huomasin, että täällä se tuli takas uudestaan. Mutta mä luulen, että tää on semmoinen asia, mikä tulee ns. Niinku korjaamaan itsensä vaan sillä tavalla, että mä menen sinne kisoihin. Eli siitä mä oon tosi tyytyväinen, että mä menin näihinkin kisoihin. Oli mukava kortti, ei ole niinku mitään valitettavaa. Siitä oli tosi kiva kierros loppujen lopuksi. Tosi kuuma oli, tosi paljon vettä meni, tosi pitkä kierros, varmaan 2,5 tuntia menisin kierrokseen. Menisin uudestaan kyllä ehdottomasti pelaamaan tonne. Ei mikään niinku maailman paras rata, mutta ehdottomasti siistejä väyliä. Pääsee paljon heittää
pitkiä driveja. Silleen niinku tosi tyytyväinen, että millaiseen kisaan mä itteni löydin. Mutta tässä viikkokisassa mä en saanut nostettua mun Metrics ratingia. Se on tällä hetkellä nyt noin 840 ja tämän kesän tavoitteena on saada se yli 900. Eli mun täytyy nyt mennä sinne viikkokisoihin grindaamaan ja mieluiten semmoisille tutuille viikkokisaradoille, jotta mä voisin nostaa sitä omaa ratingia sinne kohti 900. Mutta sellainen oli mun Friba Road Tripin päivä 2. 3. video on vielä täältä reissulta tulossa, joten pistä kanava tilaukseen niin et missaa sitä videota ja me nähdään ensi videolla tyypit.